tosiaan ulkona -29 astetta. Näin ollen auto sai myös madalluksen, tämmösen pienen. Nui. Miten arvostaa Mersu talvikäynnistystä? No. Oi vittu, ratti laskee kyllä aika vaivalloisesti. Tää annetaan hehku. -28,5 näyttää tämä. Joo, hehkuttaa. Kertakiellon päälle. Ja sitten okei, ei siis mennyt vielä. Taas vielä yksi hehku lisää. Puhalli hetkeksi aikaa helvetti. Voi lähteä vähän paremmin. No. Joo, ei mikki. Se siitä.